Aloitetaan lehdistötilaisuus Korisliigan ottelusta Helsinki Seagulls Tampereen Pyrintö. Pyrinnöstä paikalla pelaajista Miika Nuolivirta sekä päävalmentaja Miikka Sopanen. Miika, minkälainen ottelu tänään oli? No, ei ollut mikään erityisen helppo ottelu. Ensimmäisen puolella tilanne oli 38-30, eli oli vähän vaikeuksia skorata, mutta sitten taas meidän toisen puolella niin kuin näkyy lopputuloksesta, että kaveri teki 97 pinnaa, että meillä oli taas vaikeuksia saada tarpeeksi toppeja. Ja ei tietysti auttunut, että meillä oli välillä vähän hyökkäyksessäkin ongelmia, vähän sekaannuksia, että ei saatu aina palloa liikkeelle tarpeeksi paljon. Hyvä, kiitoksia. Onko kysyttävää? Ei, kiitetään tässä kohtaa Miikkaa. Jatketaan päävalmentaja Miikka Sopasen kanssa mietteet illan pelistä. Onnittelut Seagullsille. Seagulls pelasi tänään energisesti ja yhtenäisesti. Selkeästi huomasi, että on kivaa saada niin sanotusti miehistö kasaan ja kaikki sydinterit käyttöön. Siellä oli hyvin levänneitä kavereita, oli intoa ja sitten vahvasti rutinoituneita kavereita, jotka oli pelannut viime aikoina paljon, niin Seagulls oli hyvä. Meillä sitten taas vastaavasti niin ei riittänyt tänään virta, valitettavasti. Me ollaan painittu pitkään niin kuin poissaolojen kanssa. Ei olla tietenkään ainoita tässä liigassa tällä kaudella, ettei se ei saa olla tekosyy, mutta meillä on tietyt kaverit ollut tosi kovan rasituksen alla pitemmän aikaa, kun meillä säännöllisesti 2-3 aloitusviisikon pelaaja on ollut sivussa. Niin valitettavasti se näkyy tänään, että ei riittänyt virta. Ei riittänyt virta ihan pelata täysin sillä tavalla, kun me halutaan. Ja sitten toisaalta niin kuin ei riittänyt korvien välissä virta olen tarpeeksi fiksuja, varsinkin siellä puolustuspäässä. Taistelutahtoa meiltä ei puuttunut, mutta tänään ei niin kuin vaan eväät riittänyt ja sen takia Seagulls vei aika selkeästi tähän. Hyvä, onko kysyttävää? Ei kysyttävää, kiitoksia Miikka. Kiitoksia, morjes. Valmiit. Jatketaan lehdistötilaisuutta. Korisliigaottelussa Seagulls Pyrintö, Seagullsista paikalla Sean Huff ja Jussi Laakso. Sean, mietteet illan pelistä. No, kiva palata takaisin kentille pelaamaan kaikkien muiden kanssa ja hyvä saada koko nippu kasaan ja päästä pelaamaan. Ollaan pelattu vähän vajaa miehistöllä ja ihan tässä ei ole hirveästi aikaa kuitenkaan niin kuin kehittää tätä peliä. Mutta ihan mä sanoisin, että ihan ok puolustusefortti oli ihan hyvä. Me pystyttiin niin kuin sulkemaan noit välejä siellä ja niin kuin tekee se tosi ahtaaksi Pyrinnölle ja siinä on jotain meidän kehittämistä, mitä pitää kehittää. Ja sitten hyökkäyksessä musta tuntuu, niin kuin, että ollaan jo ehkä vähän edellä siinä, että vaikka kaikki pelattu toistemme kanssa, niin pystytään löytämään toisiimme ja vähän niin kuin osataan pelaa toistemme kanssa. Et se on tämmöistä pientä, niin kuin, nyt se on vaan niin kuin kehitys niin kuin kevät kohti ja toivotaan, että parhaat pelit on vielä edessä. Hyvä, kiitoksia. Onko kysyttävää Soonilta? Ei, kiitos. Yes, kiitos. Ja jatketaan sitten Jussi Laakson kanssa mietteen tottelusta. No, kiva palata tänne kisahallille kokonaisen joukkueen kanssa ja vielä voittaa. Et niin kun meillä on ollut aika mollivoittoista niin kun tuloksien puolesta ja myös sen puolesta, että ei olla päästy kyllä lähellekään niin kun koko rotaatiolla niin kun harjoittelemaan tai pelaamaan. Ja toisaalta niin on yhdellä sun toisella joukkueella, ettei se ole mikään tekosyy tai mikään muukaan. Et kyllä tässä kaikilla on omat vaikeutensa tällä kaudella taas ollut kaikkien koronahommien ja muiden asioiden takia. Mut iloinen nähdä, on tosi iloinen tästä tuloksesta ja se miten se syntyy. Et niin kuin me lähdettiin puolustuspää edellä ja jos ei oteta viimeistä sanotaan 4 minuuttia lukuun, että siinä Pyrintö pääsi muutaman kerran heittämään vähän turhan helposti ja ajamaan korille, niin meidän puolustuspää oli tosi rautainen tänään. Ja mä uskon, että se toi meille voiton. Tänään toki meidän heitokin osuu kyllä melkoisen kovalla prosentilla. Mutta me ollaan 100 pisteen joukkue. Aina vaan ei heitto uppoa ja se pitää ymmärtää pelaajien, että sit meidän pitää olla parempia puolustuspäässä, jotta me voidaan silläkin huonollakin heittopelipäivällä voittaa näitä otteluita. Hyvä, kiitoksia. Onko kysyttävää? Kiitoksia, Jussi. Kiitos.